revolveri, metsästyskivääri, kiväärin ammuksia. Yksi, lade, reservissa. That guy just fucking got wrecked. Tsekakkaa, näitte se? Oh, cool! Oh man, Ellie, you seen this? Kameratila. There's fucking blood and shit, holy fuck! Ruudukko, set, X, soma, vasen, oikea, vaihda, F, piilota valikko, F10, ota kuva, askel palautin, sulje, Q, E. Mitä sä soltaa sen